Terve kaikille ja tervetuloa meidän Kieku ja Kaiku koulutukseen, eli kieli- ja kulttuuritietoinen osaaminen kaikkien ulottuville hankkeen koulutus, jota on rahoittanut Opetushallitus. Meidän aiheenahan on siis kieli- ja kulttuuritietoisuus ja erityisesti opetuksessa. Ja se konteksti, jossa me eletään, kun me ajatellaan tätä tilannetta, niin on, että me puhutaan Suomesta vuoteen 2030 asti esimerkiksi, niin on aivan selvää, että me eletään yhä monimuotoisemmassa yhteiskunnassa. Ja sehän näkyy tosi konkreettisesti arjessa, oppilaitoksissa, koulutuksissa, ohjauksessa ja siellä, missä kohdataan ihmisiä, joilla on erilaiset kielet, taustat ja polut. Juuri näin, ja koulutuksella on tässä todella iso rooli. Ei ole kysymys pelkästään osaamisen kehittämisestä, vaan siitä, että millaista yhteiskuntaa me rakennetaan. Kyllä. Ja arjessahan se tarkoittaa sitä, että niillä meidän tekemillä pedagogisilla ratkaisuilla on oikeasti väliä. Ja ne vaikuttavat siihen, että kokeeko se opiskelija kuuluvansa mukaan vai jäävänsä ulkopuolelle. Kyllä, nimenomaan. Ja pedagogiikka, arjessa meidän on hyvä muistaa, että pedagogiikka ei ole koskaan aivan neutraalia. Eli se heijastaa aina arvoja ja oletuksia, haluttiinpa me tai ei. Kyllä, ja se näkyy niissä pienissä asioissa. Millaista kieltä puhutaan, miten ohjeet annetaan ja miten sitten ylipäätään oppia kohdataan. Kyllä. Ja jos me ajatellaan näitä meidän koulutuksen läpikäyviä teemoja, yksi niistähän on sitten nimenomaan kieli ja kielen suhde oppimiseen. Kieli on yksi keskeisimmistä asioista, kun me opitaan uusia asioita. Ja usein oppimisen haaste ei ole se, että opiskelija ei osaisi tai haluaisi, vaan se, että kieli on liian vaikea tai epäselvää. Ja kun kieli selkiytyy, niin se oppiminenkin helpottuu. Aivan. Toinen tärkeä teema tässä meidän koulutuksessa on kulttuuritietoisuus. Eli kulttuuritietoisuus on se, joka auttaa meitä ymmärtämään, että oppiminen ei tapahdu jotenkin irrallaan ihmisen taustasta ja kokemuksista. Kyllä, ja arjessa se on sitä, että uskaltaa kysyä, kuunnella ja olla avoin, eikä tehdä liian nopeita oletuksia ihmisistä. Aivan. Sitten meidän koulutuksen yksi läpikäyvä teema on myös nimenomaan vahvuudet ja toimijuus. Eli me tulevaisuuden pedagogiikassa, kun me ajatellaan, me käännetään yhä enemmän vahvuuksien suuntaan. Me ei katsota niinkään välttämättä niin paljon niitä ikään kuin puutteita, vaan mitä vahvuuksia oppijalla on tässä, kun me ajatellaan monikulttuurisuutta ja monikielisyyttä. Kyllä, ja kun oppia kohdataan niiden vahvuuksien kautta, niin se oma toimijuus kasvaa. Ja oppiminenkin lähtee ihan eri tavalla liikkeelle. Kyllä. Vielä yksi teema, joka on tietysti tässä meidän nykyajassa aivan oleellinen asia, on tekoäly ja digitaalisuus. Eli tekoäly ja digitaaliset oppimisympäristöt, niin ne on osa tätä kaikkea, ne on osa meidän arkea jo nytten ja tulee olemaan sitä myös yhä enemmän. Kyllä, ja kentällä herättävät paljon kysymyksiä. Miten se teknologia oikeasti tukee oppimisuutta ja monikielisyyttä, eikä lisää sitä kuormitusta ja eriarvoisuutta. Aivan. Eli tämä on niinku se koko kokonaisuus ja koko todellisuus, jossa meidän Kieku- ja Kaiku-koulutus on ja josta se myös rakentuu. Kyllä, ja siitä tarpeesta, että kehitetään kieli- ja kulttuuritietoista osaamista niin, että se oikeasti tukisi sitä arjen työtä. Aivan, ja on hyvä muistaa, että tämä ei ole niin koulutus, joka olisi vain jotain erityistilanteita varten. Vaan kaikille, jotka haluavat oppijoita ja haluavat tehdä työnsä hyvin ja inhimillisesti, tasa-arvoisesti ja vielä yhdenvertaisesti. Juuri näin. Me ajatellaan, että kun me panostetaan tässä meidän nykyisessä tilanteessa, nykyyhteiskunnassa kieli- ja kulttuuritietoiseen pedagogiikkaan, niin me samalla panostetaan myös Suomen tulevaisuuteen. Kyllä, ja siihen Suomeen, jossa oppiminen on mahdollista ihan kaikille. Näin. Joten kaikille tervetuloa mukaan Kieku- ja Kaiku-koulutukseen.